YouTube! Hyvää huomenta. Kello olisi 0410. Mä lähdin joskus tossa 3 jälkeen liikenteeseen. Rantaa kohti hakemaan kärry. Niillä olisikin rättikärry pitkästä aikaa vuorossa. Ja pystyy tässä kohtaa jo sanoa, että nyt on hyvä keikka. Meillä olisi 3 purkua. Ensimmäinen purku olisi Annonay Ranskassa. Se on itse asiassa ensimmäinen kerta tälle vuodelle, kun pääsee Ranskassa käymään. Viimeksi käynyt viime vuonna. Ranska on ihan kiva. Moni siitä ei vissiin oikein välitä, mutta mä tykkään kyllä Ranskasta. Eli Annonay olisi eka purku, se on siinä jonkun verran Lyonin eteläpuolella. Toka purku olisi Albi, sekin on Ranskassa. Se oli sitten jonkun verran Toulousesta niin kuin itään päin. Ja kolmas purku olisi sitten Valencia, Espanjassa. En ole Espanjassa itse asiassa ikinä, periaatteessa en ole ikinä käynyt, mutta tavallaan olen käynyt kerran. Oli joskus purin Perpignani Ranskaa, se on siinä ihan etelässä Espanjan rajan lähellä. Ja sitten tuli lastausohjeet, että Barcelonaa kohti, niin mä lähdin työntämään. Se peruuntui se Barcelonan lastaus ja vaihtui johonkin Ranskan lastaukseen, mutta mä olin kerännyt työntää rajaylitty jo jonkun matkaa ennen kuin käännyin sitten takaisinpäin. Eli on käynyt niin rajan toisella puolella, mutta mä en laske sitä, että olisin käynyt Espanjassa, jos mä oon siinä jonkun 1,5 tuntia ajanut silleen nopean koukun. En käytännössä nyt ensimmäistä kertaa Espanjaan. Eli ensi viikonloppu ollaan tien päällä. Toivotaan, että oltaisiin Espanjassa jossain silleen, vois vaikka rannan lähellä tai jotain, vois käydä vähän tsiikaa mestaan. Ranskat pitäisi molemmat purkaa keskiviikkona. Tai se jälkimmäinen oli, että keskiviikkona, jos vaan mitenkään mahdollista. Mä uskoisin, että se pitäisi onnistua, kun mä lähdin tälleen aikaisin liikenteeseen. Vältetään tosta Hamburgin ja Bremenin ruuhkat ainakin. Ja hyvää tiistaita. Kello on 8.01. Me ollaan Luxemburgissa. Mut siellä on Ranskassa on tänään joku pyhäpäivä. Ja ajokielto. Ja Luxemburgissa on läpiajokielto Ranskaan. Me ollaan nyt niin kuin ehkä kilometri Saksan jälkeen. Eikä olla huoltsikään Luxessa. Tulin tähän vähän aikaa sitten. Mä en edes hokannut yhtään, mutta pisti kollega, joka oli kansalaisessa Ranskaa tällä viikolla. Laittaa viestiä, että jos et ole vielä hokannut, niin hänkin hokas vasta tänään, että Ranskassa on ajokielto tänään. Nyt pitää sit makuilla tää päivä. Mä en oikein tiedä mitäs huomenna purkaa ne molemmat Ranskan paikat, mutta tästä on semmonen reilu 7,5 tuntia sinne ekaan paikkaan. Me ei kyllä kerätä sitä tokaa paikkaa huomenna purkamaan. Mut mä en tiedä, pitäisikö mun lähteä. Se loppu vissiin 10 se ajokielto. Jos mä lähtisin sit silloin
10 aikaan. Sitten jos mä käyn tankkaamaan sieltä olleen ja 7,5 sitten. Oltais niinku 6 jälkeen. 6 jälkeen siellä ekas paikassa sitten. Mut vaikka mä ottaisin sit 9 tuntisen sen jälkeen, niin mä kerkeen näin keskiviikon puolella ajatella sinne. Tois tiistai-ilta. Mä kattelin, niin Luxis loppuu läpiajokielto Ranskaan 21.45. Kello on nyt 21.53 lähi varttiin valittu siellä liikenteeseen. Ranskassa loppuu ajokielto 22.00. Ajellaan tästä Luxin läpi, josta mä käyn tankkaa siinä ennen Ranskan rajaa aseman. Imasee siitä tankit täyteen. Joku 7,5 tuntia jos näin mukaan sinne purkupaikalle, että me ollaan joskus aamulla sit siellä. Aamulla siellä, mä oikein tiedä monelta se mahtaa aueta. Joku oli Mapsin arvosteluihin kirjoittanut, että 6 aukeaisi, mutta en oo varma. Toivotaan, että aukeisi 6. Mutta se ei varmaan se toinen Ranskan paikka kyllä joka tapauksessa jää torstaille. Mä uskon, että me saadaan oikein mitenkään sitä tajottua. Sais purettua huomenna. Se on sit vaan siinä mielessä huono, että sit jos se jää torstaille, niin sitten erittäin todennäköisesti se Espanjan paikka jää sit perjantaille. Jos sen sais huomenna purettua, niin saatais torstaina purettua sit se Espanjan paikka. Käytännössä niin kuin päivällä myöhästyy. Mutta tää on aika nopea ajaa tästä Luxilla, pitää joku varmaan 45 kilometriä. Tai jotain tää koko maan läpi ajo tästä Saksasta Ranskaan. Nyt on tankattu. Euro 69 oli litra. Kuitenkin kiinnostaa teitä. Euro 69 litra disukka. Sitten päästään jatkaa matkaa. Tästä ei ole pitkä matka tuohon Ranskan rajalla. Enää. Katsotaan rupeeko väsyttää jossain kohtaa. Nukuin tossa puolen päivän aikaa joku puolitoista 2 tuntia. Se voi olla, että jossain kohtaa meinaa vähän väsyttää. En sitä tiedä. Tänne mä voisin äkkiä kuvitella. Vive la France, vive la révolution. Me ollaan taas. Viime kerrasta on hetki aikaa. Tosiaan viime vuoden puolella käynyt viimeksi Ranskassa. Ranskassa olisiko ollut jotain syksyä vissiin tai jotain. Eli on siitä sit hetki kuitenkin aikaa. Mutta nyt ollaan Ranskassa. ...80 raskas liikenne. Tässä on kamera jossain. Ranskassa on tosiaan laillinen maksiminopeus 90. Jos ei erikseen ole ilmoitettu tolla tavalla nopeutta, niin saat ajaa laillisesti 90. Belgiassa on sama ja
Taisi olla Luxissakin sama, kun mä katsoin auton liikennemerkkitunnistus näytti 90 tuolla. Mä olettaisin, että se on silloin varmaan sama Luxissa sit kans. Joo. Täällä nouseekin aurinko vähän myöhempään. Kello on 20:05 ja täällä on ihan pimeätä vielä. No vähän yrittää tuolta. Pikkuhiljaa ruveta nousee. Toki onhan tää tietysti etelämmässä ja lännemmässä. Mitä se... No viime viikolla siinä Leipzigin nurkalla tuntia aikaisemmin rupes valostumaan. Tästä olisi semmonen tunti meidän ekaan purkupaikkaa. 2 tuntia 17 minuuttia vielä ajoaikaa. Katsotaan, jos siellä saisi 4-5 tauon, että ajaisiko 10 tuntisen sit nyt. Ja sitten mä vähän meinasin, että mä voisin pitää 9 tuntisen tauon tossa päivällä. Ja illalla sit lähtee taas liikenteeseen ja ajais sitten illalla tokan purkupaikan lähelle ja ottais taas 9-tuntisen tauon. Sitten torstaina kävis purkkaa sen ja sit lähtis työntää sinne Valensiaan päin. Todennäköisesti me ei kyllä kerätä sitä torstaina purkamaan, vaan se varmaan kerkee mennä kiinni niin kun keritään sinne. Täällä on kivat lämpöt laittanut koko yön. Tossa on ollut tommoista niinku... No nyt on 24, mutta se on aika pitkälti pyörinyt niinku 27-25 koko yön. Joo, niin. On muuten oikeesti aika kivan näköistä seutua. Näkyy just tosta rinteestä jotain maisemia. Näkyy siitä nyt vähän jotain.
jatkaa mutkan perään. Kävin toimistossa. Se meinasi, että tuon 14.30 uudestaan. Kello on siis nyt 6.30. Eli 8 tunnin päästä. Mä vedin nyt sit verhot eteen. Menen varmaan nukkumaan. Mä oon tässä firma edes kadun varresta. Kadun varres parkissa. Tässä joku toinen. Tässä mahtuu just 2 autoa olemaan tässä kadun varressa. Eli 8 tunnin päästä. Ja pistin nyt tauon päälle, kun mulla tulee 15-tuntinen vähän ennen yhtä. Niin pitäis nyt taukoa koittaa sitten tähän väliin ottaa. Tarvii varmaan nykiauto sitten taas tonne pihalle. Kello olisi nyt 4:10. Annon näy olisi nyt purettu. Sit vaan kohti Albia. 6 tuntia 53 minuuttia ajelis tosta Navigationin mukaan. Ei mennyt ihan nappiin nyt toi setti taas. Mä menin sitten mä nyin autoa sinne pihalle sit silleen, ettei tauko katkee, mutta kun lähdin työntää siihen pihaan sisään, eikä siellä just tullut joku vastaan, mä jouduin sitä vähän väistää. Mulla katkesi tauko siinä samalla, että siihen tuli joku 8 tuntia taukoa. Sain sit tossa purun aikana sen viimeisen tunnin ja sit siihen otin tulosta ja runoitin siihen jotain diipadapaa. Töi tosiaan varmaan 2 minuutin katkot tuli siihen taukoon. Niin. No nythän meillä on sitten käytännössä piirturihan ei tosiaan ymmärrä, että mä jatkuin sen tauon. Enkä mä tiedä kyllä kiinnostaako se edes poliiseita, vaikka sitä on jatkanut. Katsoo vaan, että se on jäänyt 8 tuntia. Käytännössä meillä on piirturin mielestä niin nyt sit semmonen joku 18 tuntia tehty töitä yhteen pätkään. No, sit siellä piti molemmat kyljet avata ja sit siellä rupes sataa vettä vielä siinä kesken poruja. Trukkikuski oli ihan chillikaveri. Se oli ihan asia äijä. Ruvetaan nyt sitten tikittämään, jos tuosta on joku 7 tuntia ja sitten me tarvitaan 4-vitonen tauko siihen väliin. Sitten se olisi 8, sitten se on 4 plus 8, no oltais puolen yön aikaa suurin piirtein. Varmaan siellä nurkilla. Otetaan 9-tuntinen tauko ja käydään purkaan se huomenna. Ja mä katselin, että siitä olisi joku 800 kilsaa sit sinne Valensiaan, niin se jää sitten kyllä perjantaille sit se. Leikataan vähän tosta. Ois kyllä varmaan voinut mennä. Mä ihan näköjään
venaamaan. Sen verran tiukka, ettei mä huomauttaisi kaistalta kääntyä. Vähän on kapeata ränniä. Täällä on tietty kello just 4 ja täällä on jotain iltapäiväruuhkaa pikkusen kehitteillä. Aika hyvin nää kyllä antaa tilaa täällä. Täällä tiputtelee vähän rakeita, niin ei oikein etene. Osa jengistä on jäänyt parkkiin näköjään. Kummallakin puolella tie. En tiedä pelkääkö ne toisia sillä. No näistä en tiedä mikä näillä on. Siis illalla olevat, mä en tiedä pelkääkö ne, että menee pelti ihan lommalle. Välillä näkee semmosia autoja, että ihan kuin olisi hakattu golfpallolla täyteen rakeista tullut. Mä tiedän, ei noin nyt ehkä ihan niin isoja vielä ollut. Meni saa autopilalle. Tää rupee olemaan ihan kivan näköistä. Just tultiin Montpellierin ohi. Silleenkin se nyt siis sanotaan. Mä en oo tästä itse asiassa mennyt kuin kerran aikaisemmin vaan. Silloin kun tuli käytyä siihen Perpignanissa, mutta siitäkin on kyllä yli 3 vuotta jo aikaa. Ei oikeastaan ole kyllä kovin tarkkoja muistikuvia. Mitä täällä on? Tauko tarvis kohta puoliin pitää. Sitten meillä olisi joku 3,5, vähän vajaa 3,5 varmaan perillä. Tää kattoo tuossa varmaan tauolla vähän zoomailla. Onko siinä lähistöllä mitään semmoista, mihin voi sitten se työntää sit parkkiin. On kyllä kivan näköistä, jos ei nyt oo sanottu vielä. On se varmaan sanottu. Kattokaa nyt noita kaikkia tommosia puupensaita ja mitä näitä täällä nyt on. Mä lähdin oikaisemaan. Tästä pitäis Bretziersistä päästä sinne Albiin. Pikkusen lyhkäsempää reittiä, vähän nopeammin versus se, että kiertäis tuolta Toulousen kautta. Mennään tästä. On tämmöstä kivaa eteläranskalaista maaseutua. Ja mä zoomailin sitä tossa tosta tauolla. Pikkusen maapsista, niin sieltä tulee vissiin kanssa joku yksi semmonen kohta, missä on enemmän mäkeä ja jotain semmoista pienempää tietä ja mutkaa. Muuten pitäisi olla ihan tämmöistä hyvää maantietä. Eiköhän tää vähän nopeampi oo. En mä tiedä, onko sillä käytännössä niin suurta merkitystä.
muutenkaan. Kiva toi ilta-aurinko rupee pikkuhiljaa laskeen. Pikkuisen on pilviä edessä, mutta lämmintä olisi 30 vielä. Maisemat on edelleenkin kohdallaan. Maureilhan on tää kyllä. Hei, kattokaa, 205. Ehkä yksi mun, jos pitäisi spesifisti ranskalaisista autoista valita suosikkiautoja, niin 205 on kyllä aika kärkipäässä. Ja kyllä on vieläkin kivoja. On varmaan muutamaan kertaan sanottu tällä videolla. Rupeaa tulee ensimmäistä pientä mäkeä. Ei ehkä täysillä painoilla kannattaa tästä tulla, mutta meillä on kyllä sen verran kivikuorma. Et viekö se eikä paikkakin purettu jo pois. Tää on kyllä siistin näköistä. Ei vaan pääse yli. Siinäkin ihan hyvillä maisemilla. Levähdysalue. Siinä taisi ne suurimmat mutkat olla. Siitä mäkiryppäästä. Ei tää varmaan kyllä mikään suositeltu rekkareitti ole, mutta
Mua ei kyllä itse asiassa haittaa yhtään tästä mennä. Näitä vois kyllä niin kuin täällä Etelä-Euroopassa ajella ihan urakalla näitä pikkuteitä. Ei varsinaisesti haittaisi yhtään. Nää on aika kiva. Jone 30. Aika siisti tämmönen pikku. Kyllä siinä käy kiva toi tommonen kapea kuja. Aika korkeat noit näistä hidasteista. Liikenneympyröiden luvattu maa on kyllä tääkin. Ajetaan kanssa niin kuin ihan jatkuvalla syötöllä näillä pienemmiltä. Eihän tätä kameraa saa pois kädestä ollenkaan. Koko ajan jotain siistiä maisemaa kuvattavaa. Kattokaa nyt tätäkin. Tuossa menee joku tommonen ihmeellinen laakso tuossa vasemmalla. Jos tulisi toiseen suuntaan, niin noissa olisi kyllä hyvät kuvat autosta noista taskuista, mitä tossa on. Mä oon kyllä fiiliksis nyt. On siisti pätkä. Tää on niinku just ihan paras puoli kyllä näissä hommissa tai tällä alalla. Välillä pääsee ajelemaan kaikkia tämmösiä siistejä. Siistejä paikkoja näkee kaikkia hienoa. Suurimmaksi osassa kyllä niinku motaria ja ei mitään järkyttäviä maisemia, mutta välillä näkee hienoakin paikkoja. No siinä on just joku jäänyt tulee, että sais hyvät kuvat. Ei vitsi, kattokaa nyt ihan oikeasti. Tosta sais kyllä komeat kuvat, joo.
Ehkä me mennään vähän väärään suuntaan vaan. Siinä mielessä jos jää tuohon oikealle, niin siitä ei saa läheskään niin hyvin napattua kuvaa. Oho. Vitsi, tää on kyllä... Tää on varmaan ehkä kyllä yksi siisteimmistä pätkistä, mitä mä oon rahtiurani aikana ajanut. Onkohan tän tarkoitus olla niin kuin kaksikaistainen vai yksikaistainen? Nyt alkaa kaksikaistaa. Loppuuko tää ikinä? On kyllä hieno. Hieno tie. Sitten kun tää laskee alas, niin täytyy toivoa, että se rinne olisi toisella puolella, niin kuin oikealla puolella. Jos on, niin mä pysähyn kyllä ottaa parit kuvat johonkin. Jos se olisi vielä sopivasti silleen, että olisi toi aurinko laskisi justiinsa. Voisi tulla aika nätit kuvat. Tää onkin kyllä ihan kiva pätkä, joo. Tai en mä tiedä, oliko tää nyt ihan mikään kuningasreitti siinä mielessä. Tää on kyllä aika mäkistä ja jonkun verran tätä kylää tässä. Ei varmaan ollut yhtään sen nopeampi, mutta ainakin kiva ajaa, jos ei mitään muuta. Voi tulla kyllä aika pitkä video, mä vähän veikkaan. Mä en tiedä, pitää katsoa jaanko mä tän sit kahteen osaan, jos se rupee näyttää, että tulee liian pitkä. Mä tiedän. Viittiinkö ehkä mitään 3-4 tonnin video laittaa pihalle. Mutta jos tulee liian pitkä, niin mä jaan kahteen osaan sit vaikka viikonlopulta tai jotain. Sen näkee editointivaiheessa. Me ruvetaan
pikkuhiljaa lähestymään mestoja, mutta mä tsiikailin tuosta mapsista, että tässä voisi olla parkki meillä. Joo. Tuo vai uskaan toi tasaisempi tossa. Joo, tää on vähän paremman näköinen. Vähän se nyt jää pää alaspäin. Mä veikkaan, ettei tähän aikaan varmaan taas mitään hirveän hyvää paikkaa löydy kyllä. Varsinkaan mistään tämmöiseltä pikkuteitten varrella. Jäädään tähän ja 8 aikaan sais sitä pikkusen ennen 8 sais sit lähtee liikenteeseen. Tästä olisi joku varmaan 20 minuuttia. Pyöreästi perillen. Se olisi Albi Purettonen. Se oli aika seminopea purku, joku 40 minuuttia. Devade. Se tarvii vakkuja molemmat kyljet, mutta oli silti ihan nopea purku. Sit vaan suunta kohti Espanjaa. Espanjan aurinkorannat. Si, señorita. No. Tosta ois navin mukaan sellainen 800 kilsaa ja 9 tuntia 20 minuuttia kohteeseen. Ja ajellaan tänään johonkin siihen, mihin nyt keritään. Siihen lähelle Valensiaan johonkin. Ei me varmaan ihan sinne keritä. Varmaan jaksa 10 tuntista ja kello on nyt jo ton verran. Sitten menee vaan niin myöhäisellä. Niin, se mihin nyt ysillä kerkee, että 20 minuuttia on tällä päivällä ajettua. 8,5 tuntia. Tosta varmaan kyllä saa jonkun puoli tuntia, ehkä ton 20 minuuttia ajettua. No kyllä mä aika lähelle päästään varmaan jättäisessä. Kuitenkin. Tökätään siihen johonkin parkkiin ja huomenna sit purkaan sen. Nyt onkin sit tosi kevyt kuorma enää. Suuri osa kuormasta jäi tähän Ranskaan. Tuohon ei ihan hirveesti enää oo tuohon Espanjaan tavaraan. Sit vaan mennään Toulousen kautta tällä kertaa. 60 kilometriä niin oltais vissiin siinä jossain Toulousen nurkalla. Airbags takata, faites verifier votre vehicule. Muistuttaako nää siitä, kun ne niissä on ollut jotain laukeamisongelmia, että saattaa laueta itsekseen takata airbagit. Ranskalaiset ovat sinunkin turvallisuuden asialla. Mer Mediterraneo. Siinä olisi jotain Välimeren poukamaa tarjolla. Mä en tiedä, varmaan tosta Espanjasta ehkä jossain kohtaa näkyy vielä paremmin toi meri. Tie menee aika pitkälle sitä rannikkoa pitkin niin koko matkaan. Toivotaan, että olisi viikonloppu jossain tuossa merenrannalla tai meren lähistöllä. Voisi käydä strandilla.
Tässäkin on jännän näköisiä puita. Tittiridi, Espanja. Samalla alkaa näköjään alamäki. Kerran on tosiaan tästä mennyt, no itse asiassa kerran on käynyt vaan tossa näillä nurkilla muutenkin. Mutta kerran on tästä kerännyt hetken matkaa ajella. Ajella eteenpäin vielä. Mitähän siitä? No siitä on se 3,5 vuotta varmaan. Mutta kohta tulee sitten uusia ulottuvuuksia. Mä kyllä yhtään enää muista minkä näköistä tulee. On tosiaan sen verran aikaa. Aika kivaltahan tääkin vaikuttaa. Se varmaan muuttuu kyllä pikkusen. Muuttuu pikkusen kun pääsee tästä vähän matkaan työntää tonne etelään päin. La Jonguera. Siellä on isot rekkaparkit ja muut sydämit. Mutta mä ei nyt varmaan mennä sinne kun mä pidän vaan ton puolen tunnin tauon. Siinähän noita näyttäisi olevan. Rekkaparkkeja. En tiedä monelleko tuhannelle autolle tässä on tässä La Jongueras paikat. Siinä on aika monta tommoista isoa parkkia. Vähän jotain kauppaa ja tommosta. Ja vissiin jatkuukin vielä. Kai tulee enemmän noita parkkeja vielä kohtaan. Täällä on pientä iltapäiväruuhkaa tulilla. Mutta nyt meillä on uudet ulottuvuudet. En ole näin pitkällä ikinä aikaisemmin käynyt. Enkä ole itse asiassa näin kaukana kotoakaan ollut ikinä. Ensivaikutelmana tuntuisi toi liikenne olevan vähän tommoista hektisen puoleista. Varsinkin kun rupeaa vähän käymään enemmän liikennettä. Aika tommoista samantyylistä kuin Italiassa. Ainakin tälleen ensivaikutelmilta. Mutta maisemat on kyllä aika kiva. En nyt oo kaikkea siistin näköistä kuvailla, jos mä kuvaan kaiken mikä näyttää siistiltä, niin tulee varmaan yli 10 tunnin video. Liikennejärjestelyt on aika tämmösiä ison maailman tyylisiä. Kaistaa löytyy ja ramppeja on joka suuntaan. Ihan mielenkiintoinen.
Mikähän tää on niinku olevinaan? Tän näkyykö se kameraan niin noita puita edes? Mielenkiintoinen, mielenkiintoinen. Ei oo ihan punainen toi mäen rinne. Tai toi maa on niinku ihan tommonen punainen. Sekin on aika jännän näköinen. No siinä näkyy oikealla kanssa. Ihan tommonen punainen toi maa. Täällä kyllä tuntuisi ihminen viihtyvän täälläkin aika hyvin. Ei oo varsinaisesti valittamista. Mä jatkan taas cruisailua, niin palataan mahdollisesti jossain kohtaa taas. Siinä sitä nyt ois. Välimerta. Katsotaan tuleeko siitä joku semmonen kohta, että näkyis niinku oikein kunnolla. Tää on se tossa horisontista näkynyt jonkun aikaa aina silloin tällä. Tää menee vähän lähemmäs nyt tää tie. Meillä on Volvolla on hätä. Regeneration malfunction ja incorrect AdBlue consumption torque reduced in 10H. Sinällään vaan jännä, ettei kävi pari viikkoa sitten saman vian takia siellä huollossa ja koko päivän sitä värkkästään kimpussa. Nyt se on uudestaan rikki. Tässä katsotaan. Nää on vähän tämmösiä henkimaailman vehkeet nää uudet autot. Se voi olla, että ne häviää tosta itsestäänkin. Sitten ne pysyy pois, mutta voi olla, että ei häviä. Mutta siinä oli sellainen välimerikatsaus tähän väliin. Katsotaan, mä ilmoittelin tonne eteenpäin, että ajoneuvolla on hätä. Katsotaan mitä sieltä vastataan. Voi olla, että me joudutaan käyttää se täällä sit jossain pajalla. Niet problema. Lähti yli 10 minuutin päästä itsestään pois. Henkimaailman juttuja. Hei, kattokaa kaikki kivoja puita. Tää kattoo, jos se nyt tulee uudestaan jossain kohtaa.
Pitääkö ruveta kehittää sit jotain toimintasuunnitelmaa sen kannalta? Maisemat on kyllä kohdillaan edelleenkin. Se on varmaan nyt 10. kerta tämän videon aikana, kun tulee todettua asiaa. Niin se vaan on. Niin se vaan on. Olen tässä tunnin päästä viimeistään pysähtyä tauolle. Mä rupean pikkuhiljaa varmaan zoomailemaan jotain paikkaa. Siinä on Coca-Cola. Ja siellä on Peniskola. Jännän niminen paikka. Mutta meillä ilmestyi uudestaan tää meidän AdBlue kautta regenerointiongelman. Tää kattoo varmaan mitä se huomenna sanoo. Mutta eipä toi nyt kyllä hirveen lupaavalta vaikuta. Voi olla, että joutuu johonkin pajalle viemään. Drive time 4.15. Vähän huonosti tossa motorilla mitään parkkeja. Se taitaa itse asiassa olla, jos mä nyt oon oikein ymmärtänyt, niin koko Espanjassa aika lailla sama homma. Mutta tässä pitäisi olla joku parkki ihan justiinsa tossa oikealla. Oliko tää nyt Torreblancaksi tää nyt oli? Mutta mä en tiedä mahtaisiko siellä olla tilaa. Onhan täällä. Onkohan tää joku semmonen paikka, missä lähtee aineet tankista? En tiedä, pitäisikö se ottaa tuohon oikealle vai johonkin. Tuohon vaikka sit. Vähän suorista. Olisikohan se sit siinä? Huomenta.
Tästä nyt 7.4. On vähän pommi, mun piti 5 aikaa erää alun perin. Mutta on nukkunut tällä viikolla aika huonosti, niin rupee näköjään vähän vaikuttaa. Sitten eilen illalla oli, jos se laskee toi aikataulun tehonalennukseen tossa AdBlue-ongelmassa. Se on vähän reilu 8 tuntia. Eilen illalla oli yhteyttä Action Serviceen ja soittikin joku toi pomo ilmoittaa tai laittanut mä en tiedä oliko se soittanut vai mitä se oli tehnyt, mutta laittanut sinne jotain. Sitten sieltä soitti joku ja sanoi, että tässä jossain kohtaa tulla kohtapuoliin viesti perille, mutta ei sitten ikinä mitään viestiä kyllä tulla. Mä menin sitten, jos mä kävisin ensin purkaa ton ja sit siinä oli siinä Valensiassa oli kaksi Volvo-huoltoa. Menis jompaan kumpaan. Katsotaan nyt se. Jos sinne huoltoon menee, niin onko niille tullut mitään tietoa mistään vai? En kyllä tiedä, kun ja hävisi se ilmoitus taas vähän sen jälkeen, kun mä lähdin aamulla liikenteeseen. Siellä on jonkun 50 minuuttia ollut pois. Ei se valita ollenkaan. Mä en tiedä, mahtaako ne saada luettua mitään koodeja siitä, jos ei se valita tosta. Kun se kävi Tovian takia siis aikaisemminkin siinä Saksassa pari viikkoa sitten. Kun se ilmoitti pari kertaa tosta ongelmasta ja sitten se hävisi se ilmoitus, se oli pitkään pois, siis varmaan jonkun viikon mä kerkesin ajaa sillä. Ja mä menin sinne huoltoon ja näytin, että tämmöstä ongelmaa ja niin edespäin. Mä oikein tiedä mitä ne sille teki, kun ne sanoi, että menee koko päivä, että ne vaihtaa öljypumpun, että siinä menee joku 4 tuntia ja sitten tähän AdBlue-ongelmaan menee joku 4 tuntia. Mutta en ne sanonut, että mitä ne oli tehnyt sillä. Tän sen 2 viikon jälkeen ja sitten tuli uudestaan. En tiedä. Me ruvetaan olemaan Valensiassa pikkuhiljaa. Sitten se on muuta kanssa, mitä mä oon itse asiassa kattonut, niin täällä kasvaa kaktuksia tuolla vissiin niin kuin ihan luonnonvaraisesti. Jännän näköisiä. Muutamat näkynyt tuossa silloin tällä. Ja palmuja.
tämmönen HCT. Mikään näkynyt ja just vastaan. Sekin ois nyt purettu sit. Sit vaan lähdetään sinne huoltoa kohti. Onkin vähän tiukaksi jätetty tää. Kyllähän se siitä tulee ihan iloisesti. Näistä noin 25 minuuttia olisi navin mukaan nyt sinne Volvo Servicelle. Mutta ei tää kyllä vieläkään ilmoittele mitään, mutta ehkä se nyt kannattaa käydä näitä. En mä kyllä tiedä pystyykö ne tehdä sille mitään. Mutta käydään ne näyttää. On vähän tämmöstä kapeenolosta ränniä paikoitellaan. Volvo Servicessä käyty. En tänään kuulemma kerkeä mitään tää. Tai silleen se sanoi, että ei kerkeä tää. Se katsoi jostain koneelta auton tietoja. Sitten se tulosti jonkun tämmösen lapun ja täällä on Inuektori 2 ja Inuektori 4 on sustituireja. Mä antoi ton lapun ja sanoi, että noi suuttimet aiheuttaa sen regenerointi ja AdBlue-ilmoituksen. Mutta tosiaan eivät kerkeä tänään tehdä mitään. Mutta se ei oo tänään, mä oon tänään nyt tunti 52 minuuttia ajanut. Sen jälkeen kun mä lähdin liikenteeseen se hävisi. Hävisi varmaan 5 minuutin, 10 minuutin jälkeen. Se on nyt tosiaan se joku tunti 40 minuuttia ollut niinku ilmoittamatta mitään. Mä ilmoittelin tuohon Big Bossille, niin katsotaan mitä se meinaa. Mitä se meinaa, että tehdään? Ollaan suunnistamassa Totanaan päin, se on siinä vähän mursia eteläpuolella. Sieltä pitäisi lastata. Tää on tähän kaikkeen. Mä en muista, koska mä oon viimeis kuvannut jotain, mutta kävin jossain huollossa ja siellä sanottiin samaa, että suutin vika on ja NOx-jääntori pitäisi olla kunnossa, mutta sitten ne nollaili jotain, en mä tiedä mitä kaikkea. Toinen kulma nollaili. Sanoi, että nyt sillä pääsee, että suuttimet pitää jossain kohtaa korjata, mutta sillä pystyy ajaa. Voit vetää vaikka Suomeen asti. No sitten mä lähdin sieltä tykittelemään sinne Totanaan päin. Pääsin joku 2 tuntia ajamaan, niin tuli uudestaan sama vika ja ilmoitus ja aika alkoi siitä se
ei lähtenyt enää 10 tunnista, vaan se lähti siitä jostain 8 jotain, 8:15 tai jotain. Ja sitten kun siellä oli joku 7 tuntia 50 minuuttia tehon alennukseen, niin sit se hävisi nyt taas kaikki koodit sieltä. Siinä ei ole taas mitään. En tiedä. Tainnut kattoo mitä sen kanssa tehdään. Mä ilmoittelin tuohon eteenpäin, että tuli taas sama vika ja lähti pois. Vissiin pitää sit Espanjassa vaihtaa ne suuttimet, mutta en tiedä koska se sitten tapahtuu. Niitä ei kuulemma koko maassa oo. Mä sanon tuolta huollossa, että ei oo että Espanjassa ei oo yhtään semmoista suutinta, ettei ne pysty niitä vaihtamaan nyt. Kello on nyt 10:09. Työtä tunti puolitoista tuntia, jos tulee 15 tuntinen täyteen. Mä kattelin, tossa oli Mursias. Mursias pitäisi olla joku parkki, mä varmaan menen sinne tästä joku tunti siihen. Vähän väsyttäisikin, vähän ois nälkeä. Hyvinvointia ei ole olemassa. Katsotaan mihin se nyt kehittyy. Käykö mä maanantaina lastaamassa vai ei vaan mitä tosta tapahtuu. Nyt vähän kattoo. Mä en oikeastaan edes tiedä mitä nyt tapahtuu. Kyllä se nyt tossa viikonlopun aikana sit selviää. Tai nyt siihen Mursiaan sit parkkiin. Mä lähdin liikenteeseen. On taas nyt toi vanha kamera mukana. Se mahtuu takataskuun. Täällä on aika lämmin. Mulla on auto tuolla parkissa jossain tommosessa se teollisuusalueella joku rekkaparkki. Ei ollut ehkä kyllä mikään kovin hyvä paikka. Sillä oli aika hyvät arvostelut, joku mitä, oliko 4.3 tähteä Mapsissa, mutta porttivartijalle jotenkin semmonen erikoisen oloinen. Sitten siellä piti täytellä joku lappu ja 15 € yö. Suihku ei oo käytössä. Tää on tässä Mursias. Tai ihan tässä niinku huudeilla. Mut täällä on joku... Mikähän se on, joku hypermerkaario tai joku tämmönen. McDonald's. Mä ajattelin hiihtää sinne päin. Tää on kyllä aika kuuma, mä en tiedä onko tähän täällä olisi. Mä oon vähän vajaa 40. Vaikkei aurinko paistaa, niin meinaa silti tulla niinku aika hiki. Tuuleekin, mutta tuulikin on tommonen kuuman kosteen. No tosta oli joku puoli tuntia, piti olla kävelee siihen kaupalle ja Mäkkärille. Kävelee jonkun tämmösen teollisuusalueen läpi, niin sit pääsee mestoille. Tää kasvaa jotain tommosia palmuja ja palmuja ja pensaita. Tuo on kyllä ihan hiest märkä nyt jo. Kävely ehkä 5 minuuttia. Ei tarvii palella. Se on ihan positiivista. Ennemmin mä täällä hikoilen versus se, että tää olisi pakkasta ja lunta. On tää paljon kivempi. Mä en vaan tiedä, kärventyyköhän mulla nahka täällä. Tuo aurinko on tullut osittain pilvessä, mutta se meinaa lämmittää aika hyvin. Ainakin tuota kättä, kun ja on tuota väriä vähän enemmän, niin toi oikein imee auringonvalo itteensä. Mut mä hiihän
Butiikki niin päin. Tuossa on toi portti ja tässä nyt tää parkkipaikka. Mä pistän Mapsista vaikka kuvan tähän, tää on aika iso. Mut näistä on suurin osa jotain espanjalaisia autoja. Näissä ei taida yhdeskään olla kuskia. Nää on vissiin jotain paikallisia. Jotka on lähtenyt sit niinku viikonlopuksi himaan. Ei tossa taida olla, mutta mun käskettiin ajaa tänne nurkkaan häpeämään. Mutta ette voi uskoa, miten voi ihminen olla hiesmärkä. Suihku olisi voinut kyllä olla ihan kiva. Se on vissiin rikki. Vaan lappu, että ei toimi. Mutta ei täällä vissiin ole mun lisäksi niinku autossa yöpyjää, kun yksi joku ranskalainen ja yksi ukrainalainen. Ja muuten taitaa olla kaikki tyhjiä. Mersu käynnissä. Täällä on tää meidän keksin. En tiedä, voi tällä muutamalla yötä, mutta kaikki on espanjankilpisiä joka tapauksessa. Suurin osa on tyhjiä. Esimerkiksi toi rellu, niin siellä ei oo ketään, siellä sivuverhoa auki. Tossa on tossa Daffis, se on joku ranskankilpinen, siellä on joku. No niin, otetaan kauppakassi video. 3 päkkiä talouspaperia. Sitten on jotain oliiviöljysipsejä. Takosipsejä, suolattu malli. Joku tommonen salaattiboksi. Se on aika huonosti mitään salaatteja itse asiassa. Boksi muovimukeja. Litra auringonkukkaöljyä. Roskapusseja. Takomaustetta. Täältä sai Old El Paso. Mä oon Suomesta näitä roudannut muuten, mä oon Saksasta löytänyt tuonne. Kaksi litraa Brite-juomaa. Mä ajattelin ihan piruuttaa. Ottais Brite-juomaa. Sehän on semmonen raikas, sitrusmainen, sopii hyvin tänne Etelä-Eurooppaan. Sitten on 3 kurkkua, mutta ne oli jotain tämmösiä erikoismallisia. Erikoismallisia. Tää on niin kuin avomaankurkun näköinen, mutta vaan 2 kertaa isompi.
Nämä oli jotain espanjalaisia kurkkuja nää oli. Haisee ihan avomaan kurkulle, mutta tää on tosiaan tuplat isompi kuin mitä avomaan kurkku yleensä. Ja hinta kiinnostaa kaikkia. Hinta näille tuotteille muovikassi mukaan luettuna tuli 15,02. Se olisi maanantai. Eka paikka roikastu kyytiin, sieltä tulikin melkein täyskerran. Sitten lähdetään suunnistaa toiseen lastauspaikkaan kohti. Se on siinä Valensian lähistöllä. Tästä joku 2,5 tuntia siihen suurin piirtein. Meillä ei ole mitään ongelmia täällä tällä hetkellä. Tai ilmeisesti sitä, että on tuossa selvitelty vissiin useastakin eri suunnasta. Sen pystyy ilmeisesti poistaa sen vikakoodin ja nollata ECUsta sen jotenkin silleen, että sillä autolla pystyy ajaa. Mutta sä et saa sammuttaa autoa missään kohtaa. Jos sä sammutat, niin sit se lähtee se nollaus tai resetointi niin häviää sieltä. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että mulla on varmaan auto koko tämän viikon käynnissä yötä päivää. Me on lastattu, mä pysähdyin tähän. Otin kuvan autosta vielä. Sieltä tuli yksi kolli. Se pitäisi jättää Saksaan Oldenburgiin. Lähdetään sinne päin suunnistamaan. Sinne olisi matkaa semmonen pyöreä 2100 kilometriä ja 25,5 tuntia näyttäisi toi navin. Eli ei tarvii ihan huomenna vielä käydä purkaa. Joo, sit vaan lähdetään tykittää. Action-servicestäkin sovittelin. Niin kyseli kaiken näköistä ja selittelin sille sitten missä on ja mitä tapahtuu ja niin edespäin. Ja sitten se meinasta, kun siellä nyt ei tällä hetkellä mitään palane, ei muuta kuin vaan kaasupohjaan, että hän pistää tänne keikkaan tiedoksi, että ajetet tuota reittiä ylöspäin ja tällaista ja tollasta ja että Espanjan puolella pitäisi mieluusti saada ratkaistua tää. Kai sieltä sitten joku taas soittelee jossain kohtaa tai jotain, en tiedä. En tiedä. No. Mutta lähdetään tykittää nyt tosta sit. Tosta sit mennään tosta taas. Ensin Lyoniin ja siitä sitten Luxiin ja Luxista Oldenburgiin. Ja Oldenburgista sitten rantaan Lübeckiin. Nyt on käyty taas Volvo Services. Eli nollaili jotain koodeja sieltä, tai nollas niinku vikakoodit. Ja se meinas se kaveri siellä, että se on niinku sillä hyvä. En sit tiedä. Se joutuu vaan venäilemään joku tommonen tunti 45 minuuttia. Ennen kuin rupes tapahtuu mitään. Jos mä oon aina sanonut, että Italia on kiva, niin tää rupee kyllä olemaan jotain next level settiä. Ja
Jotenkin toi kasvillisuus on just niinku sen tyylistä, mikä itseä kiinnostaa. En tiedä, uskaltaako ihan tälleen niinku yhden reissun perusteella vielä sanoa, mutta melkein veikkaisin, että tästä tulee varmaan kyllä uusi suosikki Espanjasta. Mäkin on joku tommonen mäki, missä kasvaa jotain tällaisia puskia. Sitä on hirveästi kaikkia kukkasia tossa motarin keskellä. No, tässä kohtaa ei oo, mutta sit on ihan hirveet määrät kaikkia hedelmäpuita. Ja siellä on Välimeri. Tämmöstä tää nyt näyttäis olevan. Semikuivaa, paljon tommosia niinku mäkiä ja hirveet määrät kaikkia hedelmäpuita ja rypäleitä ja mitä kaikkea. Mutta välillä näkyy toi meri vähän. Aika kiva, hei. Ja kaktuksia. Mä en jotenkin pääse yli siitä, että täällä on kaktuksia. On pakko päästä jossain kohtaa tykkäämään yhtä kaktusta ja katsoa miltä se tuntuu. Tittididi, hyvää huomenta. Me ollaan vähän Barcelonan pohjoispuolella. Mä kävin eilen olla vikakoodit tästä vehkeestä ja sen jälkeen mulle ohjeistettiin, että nyt se pitäisi olla. Että älä sammuta autoa, vaan annat sen käydä koko ajan, yöt ja päivät ja kaikki. Sillä pitäisi pystyä ajaa sit Lübeckiin asti ilman ongelmia, mutta no eilen ei ollutkaan mitään eikä yöllä, mutta lähdin tossa puoli tuntia sitten työntää eteenpäin. Kello on nyt 6.40. Tuli äsken taas. Incorrect arbule consumption torque reduced in 7H36 men. Minuuttia myöhemmin hävisi yhtä nopeasti kun tulikin. Eipäs nyt silleen haittaa, jos se nyt tulee tolleen kerran päivässä puoleksi tunniksi 10 minuutissa, niin sinnehän riittää se 7,5 tuntia, mitä sinne suurin piirtein on. Ihan iloisesti. Kun se ei vähennä sitä aikaa silloin, kun se ei ilmoita vaan silloin, kun se ilmoitus on päällä, niin se vähentää sitä aikaa teon alennukseen. Katsotaan mihin se kehittyy. Back to France tultiin just parikymmentä metriä sitten rajan yli.
Ihan kivan näköistä seutua kans tässä Lyonin eteläpuolella. No vähän jotain jokea ja vähän jotain mäkeä, missä kasvaa rypäleitä. Tästä on kyllä itse asiassa tästä kohtaa vissiin joskus kuvattukin aikaisemmin video, mutta en tiedä haittaako se mitään. Meillä olisi vähän reilu pari tuntia ajoaikaa tälle päivällä. No mitäs tosta olisi? 13,5 tuntia näyttäisi navi, että olisi kokonaisuudessaan vielä Oldenburgiin. Eli ei päästä huomenna perille. Huomenta. Meillä olisi se 10.44 taukoa. Heräsin tossa joku puolisen tuntia sitten ja nousin varmaan vartti sitten tossa sängystä. Ei heräsin ja ei oikein sauneen päästä kiinni. Kello on nyt 1:15 yöllä. Mä ajattelin enemmän rupea sitä yrittää, jos ei kerran tuu mitään. Me ollaan Ranskassa tässä jossain tähän mä nyt heittelin. 45 minuuttia Dijonin alapuolella. Mutta joo. Jos ei kerran saa nukuttua, niin sama kai se on lähtee liikkeelle. Mä nyt venään tohon 11-tuntisen tauon. Lähden sen jälkeen työntää. Mä ajattelin, että toi on ehkä vähän liian hienova toi sänky ja mä oon tosiaan ollut auto vieläkin käynnissä. Se täristää päätä sillä. Mä en tiedä heräsinkö mä siihen sit. Nukuin mä nyt joku 4 tuntia, 4,5 tuntia. Ei kun. No en mä tiedä. Nukuin jonkun verran. Tää Venäjällä on tosiaan 14 minuuttia vielä. Niin ehkä mä jaksan sen vartin istua tässä paikallaan. Jos nyt ei tiedä tarviiko ysäjä, niin varmaan tarvii kyllä, mutta kun se nyt on noin lähellä 11 tuntista, niin mä nyt otan se 11 tuntia tuohon. Täällä on Luksis pientä ruuhkaa. Tuolta on Ranskan puolelle Ranskan puolelle asti jonoutumaan. Joku puolisen tuntia nyt mennyt. Pidin tauon just tossa ennen rajaa. Mut siinä just mulla joku 3 minuuttia taukoa jäljellä. Katselin, että se ihan hirveetä kyytiä painaa joku harmaa volkkari siihen auton eteen. Sit pysähtyy, sit sieltä hyppäs 3 tullivirkkailijaa silleen aika voimakkaan oloisesti pihalle. Yksi niistä tuijotti mua joku 5 sekuntia. Ne ei ollut musta kiinnostuneita, ne meni koputtelemaan muiden autojen oviin herätteleen porukkaa. Ainakin yhdeltä kaverilta ne kattoi rahtikirjat ja lähti sen jälkeen seuraavaan autoon. En tiedä
mikä niiden agenda oli, mutta aika voimakkaan oloisesti ne kyllä tuli siihen mestoille. Mä olin ihan varma, että kun ne tuli hirveätä kyytiä siihen, pysähtyi siihen mun eteen, että ne tulee mulle juttelemaan, mutta kerkesin liueta paikalta, kun ne oli kiinnostunut viereisestä kaverista ensin. Jonotillaan täällä Luxemburgissa. Kello on tosiaan 20:08. On varmaan työmatkaliikennettä jonkun verran. Täällä onkin B51 kiinni. Pääsee kiertelemään. Taisin itse asiassa aikaisemmin jo yksi kierto. Tää on jo toinen kohta, kun se on kiinni. Täällä on joku lätäkkö. En tiedä yhtään miten pitkä tää mahtaa olla tää kerta, mutta etelään tää niinku lähti että varmaan jonkun verran koukkaa, kun ollaan niinku pohjoiseen menossa. Saksalaista maaseutua. Navi näyttäisi 8,5 kilsaa johonkin liikenneympyrään. Sitten mä meinasin itse asiassa tuossa vähän, että mä voisin melkein ennen Kölniä vetää parkkiin johonkin, jos sit pitää 9-tuntisen. Sitten mä pääsisin joskus illalla myöhään lähteen. Tai en tiedä onko niin myöhäänkään. 8-9 aikaa. Siitä mä voisin ajaa 4-puolikkaan. Sillä pitäisi päästä varmaan niin suurin piirtein aika lähelle siihen Oldenburgia, missä käydään purkaa. Ja sit pitää uuden 9-tuntisen. Niin sit mä olisin varmaan 10 aikoihin tyyliin purkaa sitä. No sit siitä pitäisi päästä niinku 4-puolikkaalla. Tää riippuu nyt miten Bremen ja Hampuri tökkii, mutta jos ne ei töki, niin pääsee 4-puolikkaalla sitä rantaan. Meinasin sellaista suunnitelmaa. Periaatteessa se nyt olisi ihan sama, vaikka mä jäisin sit siihen Kölnin nurkalle makaamaan ja lähtisin sit huomenna joskus aamulla liikenteeseen, mutta mä tiedän jaksanko mä makoilla siinä niin pitkään. Et jos vetäisi illalla, niin ei ainakaan tarvitse sit missään ruuhkissa istua. Todennäköisesti siinä voi päivällä olla vähän ruuhkaa aamulla. Lopputuloksen kannalta sillä ei ole käytännössä mitään väliä kummin sen tekee, mutta sillä mä nyt meinasin tehdä. Mä kävin kattoon tossa pari parkkia. Oli aika täyden näköistä Jännäskö vetää tohon? Mercedes eteen. Niin, pari parkkia kävin kattoo, oli aika täyden näköistä. Kein problem. Suoritetaan
teollisuusalue pysäköinti. Käyn kattoo miten pitkällä se meres on. Se on varmaan 10 metriä vielä. Ei vaan näe kummastakaan peilistä. Mieluummin käy kattoo kun peruttaa siihen keulaan. Mä veikkaan, että se olisi varmaan siinä aika hyvä. No vielä sais pari metriä tulla, jos haluaa. 29 saamme jatkaa matkaa. Mä tiedän, että mä pyörin tässä varmaan ton 10 minuuttia tässä teollisuusalueella ympyrää, kun koitettiin semmoista hyvää paikkaa, jossa olisi mahdollisimman vähän kenenkään haitoilla. Niin tossa oli jotain asuntoja ja kaikkea semmoista taaempana. Tässä nyt ei oo kenenkään kämppää vieressä. Meinaan sillä vaan, kun meillä tosiaan käytetään auto koko yön. Ei vitti kenenkään ikkunan alle mennä, mutta nää on jotain firmoja vaan mitä tässä on. Ehkä niin nyt pärjää, jos ne joutuu aamulla tunnin 2 kuuntelemaan tää rouskottaa. Ja tossa oli, mä ajoin tästä itse asiassa aikaisemmin ohittajien. Tossa on tosta kun kääntyy tosta mutkasta mikä tossa on. Oikealle, niin siinä oli 4 autoa parkissa. Mä menin sekaan, että mä jäin siihen perään, ja häntä jäi liikaa tohon liian lähelle mutkaa. Mä en oikein tykännyt, se on vähän... Ois siihen siis periaatteessa voinut jäädä, jos sitä mahtunut ohitte, mutta se on vähän ikävä sillä. Ei ollut hyvää, tää on parempi paikka tää. Jäädään tähän. Mä väännän tästä seuraavaksi makaroni ja tomaattinen välimerellinen kastike. Ja suuntaan sen jälkeen nukkumaan. Odenburg olisi purettu. Tässä on kello 20 eli 10, eletään torstaita. Sit vaan suuntana Seeland kai. Huomenna tarvis olla perillä. Keritään varmaan ihan hyvin. Tästä sitten 3 tuntia olisi navin mukaan perillä, mutta katsotaan kuinka paljon Bremen ja Hampuri tökkii. Sehän riippuu ihan siitä sit. Tässä ihan todellisuudessa menee. Hampurissa on tilanteet.
Tää on ollut kyllä yhtä stauta taas tänään. Okei, nyt on monta tuntia edes keretty ajaa vielä. Aina muistuu vaan mieleen, että Saksassa pitäisi ajaa pelkästään yöllä. Jaha. Kanikkapalan. Aiheuttaa pientä jonoutumaa. Näköjään tääkin jono johtuu vaan tosta Lehman Kai. Kärry ois nyt siinä jätettynä. Katsotaan tuosta 5587 kilsaa ja kulutus nyt ei pidä ihan paikkaansa, kun on tosiaan käynyt aika paljon tyhjään. Eli 5587 kilsaa. Kokonaisuudessaan 1687 litraa dieseliä, mutta 230 litraa siitä on ollut tyhjäkäyntiin. Siitä voi joku innokas, jos haluaa tai kiinnostaa, niin laskee mikä on sitten ollut keskikulutus niin kuin ajossa. Ei kai siinä ihmeempää. Ja oli muuten yllättävää, että Saksassa tälleen päivällä niin 3 tunnin ajoa ei ajanut 4,5. Mä joudun pitää tauon tuossa vielä ennen rantaa. Kattellaan tosta. Pöytä irti kärrystä. Sitten luikautellaan tosta vaan parkkiin noin. Mä viskaan tän varmaan huomenna sit huoltoon tän vehkeen. Lähden sitten ajelemaan himaan päin kesälomalle. Ja itse asiassa tää tulee nyt semi-reaaliajassa tää video. Et jos katsot julkaisuhetkellä tätä, niin mä oon just suurin piirtein silloin lähdössä himaan päin suunnistaa. Tää on melkein valmiiksi editoitu. Pistän vaan pari viimeistä klippiä siihen ja renderöin sen ja pistän sen latautumaan YouTubeen. Sitten se on niinku huomenna julkaistu, eli perjantaina, eli silloin kun mä lähden kotiin, eli jos katsot julkaisupäivänä, niin mä oon just hiihtämässä himaan päin. Ei siinä kummempaa, oli ihan kiva reissu ja niin edespäin. Kiitos ja näkemiin!